tosiaan toivotan teidät tervetulleeksi nyt tähän Notebook LMN tietoiskuun. Ja, mä oon tosiaan Ilse Skog ja tietysti myös yksi Naisten Pankin vapaaehtoisista. Ja tuossa Pirkon kanssa jo sen verran tuossa, tai tässä nyt kun alkuhöpinössä oli, että mä tykkään hirveästi näistä digijutuista ja mä tykkään näitä opetella, niin sitten musta on kiva sitten, että mä voin jakaa niitä sitten myöskin muille, mitä mä oon oppinut näistä asioista. Mutta tässä mulla on tosiaan ihan muutama dia vaan, mutta katsotaan. Ja mä oon katsonut tuossa, että mitä niin kuin tässä nyt Naisten Pankin näkökulmasta tästä Notebook LM:stä olisi hyötyä. Niin just kun on tämmöisiä raportteja ja materiaalia, semmoisia PDF-pumaskoja, niin ne voi ladata tänne Notebook LM:ään ja niissä saa ihan tosi ytimekkäitä yhteenvetoja ja tiivisteitä. Ja sitten jos haluaa vaikka opiskella jotain asiaa eikä jaksa vaikka sitä 50 sivun PDF lukea, niin tästä voi vaikka tehdä sitten videon tai podcastin, ja se on paljon helpompi omaksua niin kuin se tieto, koska tämä poimii siitä lähdeaineistosta sitten ne oleellisimmat jutut. Ja sitten tosiaan kun on tämmöisiä tapahtumasuunnitelmia ja aikataulutuksia, jos on vaikka nythän meillä on tulossa nähtävästi no nyt tulee syyspäivät tietysti syyskuussa, mutta senkin voi ajatella, että siinä voi käyttää syyspäivien suunnittelussa, kun tänne voi ne kaikki raportit, ne suunnitelmat, muut voi syöttää tänne Notebook-lämmään ja pyytää, että se tekee tarkat aikataulut, se tekee kaikki näiden puhujaesittelyt sinne. Eli tästä saa niin kuin tosi hyödyllisesti tehtyä niitä tiivisteitä ja kaikkea mahdollista. Että tämä on ihan, että sitten kun tuutte tähän tutuksi, niin alatte vaan niin kuin sitten kokeilemaan ja katsomaan, että mihin kaikkeen tämä taipuu. Ja sitten tässä, kun me ollaan viestiöitä tässä, niin tämä on tosi hyvän apuvälineen näitä auttaa tuommoisissa sähköpostien luonnosteluissa, someteksteissä, tiedotteista, että jos nyt vaikka on se vuosiraporttikertomus, niin tästä voi pyytää sitten, että se tekee vaikka siitä tiiviin tuommoisen LinkedIn-postauksen vaikka. Ja sitten täällä on tosi helppo löytää sitä tietoa, kun jos on talousraporttikin, niin sä voit vaikka pyytää vain jostain tietystä asiasta, että tuot tiedot tähän näin, niin se onnistuu. Mutta nämä konkretisoituu sitten, kun mennään katsomaan ihan tuonne Notebook-lämmään sitten ihan, miten se toimii. Ja tämä on sitten ihan tosi helppo kanssa. No, tämä on tosiaan Googlen tekoälypohjainen muistikirja, ja tämä on tosiaan niin kuin muistikirja, että tämä tiivistää ja analysoi tämmöisiä valtaviakin tietomassoja konkreettiseen, visuaaliseen, helposti omaksuttavaan muotoon. Ja tämä perustuu sitten ihan tämmöiseen omaan aineistoon, eli kun tekoäly yleensähän on sellainen, että ChatGPT ja muuta, niin sehän aika helposti lähtee hallusinoimaan ja hakee semmoisia tietoja, ja jos ei se tiedä, niin sehän alkaa kertomaan ihan täytenä totuutena asioita, mutta tämä ei ole sitten sellainen, koska tämä perustuu kaikki sellaiseen aineistoon, mitä sä oot itse sinne laittanut ja ladannut, ja itse valinnut, jos verkostakin tekee hakuja, niin sä itse valitset ne tiedot, eli tämä ei lähde niin kuin haahuilemaan minnekään niille näille niin kuin muille maille ja tekemään jotain omaa tietoja, vaan kaikki, mitä se tuottaa sitten niitä analyysejä, infograafeja, ajatuskarttoja, niin se kaikki pohjautuu siihen tietoon, lähdeaineistoon, mitä sä olet sille antanut. Eli sillä lailla tämä on niin luotettava tekoäly. Ja koska tämä on nyt tietysti Googlen, niin sinne pystyy sieltä Driveista, tai sitten jos nyt muuten on, niin Googlen dokseja, slideja syöttämään, PDF-tiedostoja, verkkosivustoja, jopa YouTube-videoita, audiotiedostoja. Tähän voi tehdä myöskin, että sulla on tekstiä, niin sä voit copy-pastata tekstiä ja antaa sille tekstimassaa, pyytää siitä analysointia. Eli oikeastaan ihan mitä vaan niin lähdemateriaalin niin voi käyttää siinä lähdeaineistona. Ja tässä on vielä tuo Notebook-linkki sinne heidän niin kuin omiin ohjeisiin. Ja kaikkea mitä tässä muuta tarvitaan, niin on sitten oikeastaan vaan se oma henkilökohtainen Google-tili. Ja melkeinpä kaikilla se Gmail-tili onkin olemassa. Ja jos ei ole, niin sekin on ihan
ja ilmainen maksuton tili perustaa. Ja miksi mä myös tykkään tästä Notebook-LM:stä, niin tässä tässähän on niin kuin mahdollisuus ottaa että sitten niin kuin maksaakin ja ottaa tämmöisiä Pro-versioita ja muuta, mutta ihan tämä maksuton Notebook LM niin toimii ja riittää ihan tällaisille meikäläisille peruskäyttäjille aivan loistavasti. Ja se siinä, mikä niin on vähän rajoituksia, että jos mä huomasin, että kun mä tein tämmöisiä tota, niin käänsin niin kuin sitä lähdeaineistoa audioksi, tämmöiseksi podcastiksi, niin siinä oli semmoinen vuorokausiraja, että olikohan se 3 kappaletta, kun mä olin niin kuin ladannut niitä eri, niin sitten se sanoi, että nyt odota sitten. Ja seuraavan päivänä mä jatkoin, mä tein uudestaan, kun mä huomasin, että nyt ei ole tullutkaan ihan semmoinen audio, mistä mä olisin niin kuin halunnut, että niin kuin mitä puolia mä olisin halunnut, että siinä audiossa ne tekoäly AI-tyypit, niin kuin mistä ne keskustelee. Mutta että eihän tässä nyt kiire ole, seuraavan päivänä voi jatkaa. Ja sitten mikä siinä nyt on se, että yhteen tämmöiseen muistikirjaan niin voi tässä maksuttomassa syöttää enintään 50 lähdettä, mutta sekin on ihan tosi paljon, eli riittää kyllä ihan hyvin niin kuin tämäkin määrä. Mulla on kyllä nyt tällä hetkellä, mulla on tämä plussa, ja tämä on semmoinen 6 euroa. Mulla menee sitten aina kuukausimaksua. Ja enpä tiedä, onko mä niin kuin, tarttisinko mä niinkään, tässä nyt on 100 lähdettä niin kuin muistikirjaa kohden, ja on tässä ehkä vähän enemmän sitten, mä pystyn tekemään näitä, vaikka nyt niitä audiotuotoksia verrattuna tähän peruspakettiin. Mutta mulla nyt on tämä senkin takia, että toinen mihin mä oon hurmaantunut, niin on toi Gemini-tekoäly. Eli nämä Google on niin kuin nyt mennyt ihan todella niin kuin, ihan niin kuin viime syksystä eteenpäin sellaisilla jättiläisen askelilla. No sitten tietysti tämä maksaa sitten enemmän, mutta tämä Pro on sitten jo, että ei tarvitse siihen laittaa, upottaa rahoja. Tässä mulla on sitten ihan tämmöinen kuvakaappaus tästä Notebook LM siitä muistikirjan sivusta, että miltä se näyttää. Ja tämä on nyt tämmöinen nimetön muistikirja, mutta tälle naputellaan sitten, annetaan sille se nimi. Ja tässä on 3 palstaa. Eli tässä keskellä on se, mihin aloitetaan ensin, että tänne aletaan sitten lataamaan ja syöttämään niin kuin niitä lähteitä, sitä materiaalia, mistä sä haluat sitten tuottaa sitten vaikka audiota tai videota. Ja tänne, sitten kun sä oot tuosta niin aloittanut lataamaan, niin ne tulee tänne vasempaan palstaan näkyviin, sitten ne lähdelinkit. Ja se itse keskustelu, kun täällä mulla on sitä lähdemateriaalia, niin tänne mä annan ihan, miten muutkin tekoälyssä, niin tänne annetaan se kehote, kysymys tai pyyntö, että mitä mä haluan, että tämä Notebook LM tekee näistä lähdeaineistoista mulle. Ja tähän keskelle se sitten tuottaa sitä tekstimassaa. Ja se, mikä siinä on hyvä, että kun se tuottaa niin kuin tämän tekstin tähän näin, näistä lähteistä, niin siellä on aina sellainen pieni numero vielä, missä sä pystyt katsomaan, että mihin se tieto perustuu. Eli sä pystyt aina tsekkaamaan, että mikä on sen tiedon takana taustalla, mistä se tieto on tuotettu. Sitten tämä studio, niin tämä on sitten se paikka, missä saadaan niin kuin visualisoitua, kun ei jaksa oikein, niin kuin, vähän itse tuntuu, että mulla on niin kuin vaikeampi omaksua sitten niitä tekstimassoja, mutta täällä mä voin tehdä niitä audioita. Ja mä näytän tuolta, että siinäkin on vielä vaihtoehtoja, että minkälaisia audioita sinne voi tehdä. Sinne voi tehdä sitten, pyytää, se tekee sitten videon tai sitten ajatuskartan, raportteja. Tänne voi laittaa vaikka, että teet sitä vaikka blogi. Sitten täällä opiskeluun voidaan tehdä tämmöisiä opetuskortteja, kyselyjä ja diaesitykset. Nämä on ihan niin kuin noita PowerPointteja. Niin ja oikein hyviäkin tämä tekee, tiivistää hyvin niin kuin sen tiedon, mitä täältä lähdemassasta se tuottaa tänne. Ja sitten infograafit, tämä on ihan tosi kivoja, koska se havainnollistaa se infograafi kivasti sen tiedon. Ja sitten myöskin voi tehdä tämmöisiä datataulukkoja. Ja mä oon nyt tähän tehnyt ihan sitten tällä Notebook LM:llä pyytänyt, se tekisi sitten Naisten Pankin vapaaehtoisten tukena infograafin.
Ja se tekee kyllä aika hyvin, koska ja siinäkin, miten kun tämä on niin kuin kehittynyt, että vielä viime syksynä, niin kuin yleensä näissä, jotka on näitä amerikkalaisia tekoälyjä ja muita, niin ne tykkää niin kuin tehdä, että sanat aloittaa aina niin kuin isolla kirjaimella. Mutta ihan tämän vuoden alusta niin tämä on kehittynyt ja korjautunut. Eli tekee ihan niin kuin me Suomessakin tehdään näin, että tämä ei ole iso V eikä tämä iso T. Ja aika hyvin näistä niin kuin kirjoitusvirheistäkin niin kuin pärjää, ettei tähän tule, en mä huomaa, että tähänkään tulee niin kuin mitenkään katastrofaalisesti. Mutta notebook-LM mukaan niin tähän käytetään tähän viestintään. Ja tuossa on noita vaikuttavia sometarinoita Martan ja Eevan kokemuksista. Tai sitten voi tosiaan luonnostella niitä kuukausittaisia uutiskirjeitä, luonnostella sähköposteja. Ja kun tulee uusia naisten pankin vapaaehtoisia, tai jos itsekin haluaa perehtyä johonkin asiaan, niin tämä on tosi tehokas myös tämmöisenä perehdyttämisen apuna. Eli tänne voi tehdä tämmöisiä interaktiivisia tietovisoja esimerkiksi. Ja kun on näitä tapahtumia, niin se ideoi kampanjoita ja tapahtumia. Ja nyt vaikka ne syyspäivät voisi olla tapahtuma, tai sitten voi pyytää esimerkiksi, että mikä voisi olla jotain tällä alueella, ja antaa sitten vain niitä lähteitä muita, että mitä voisi olla jotain uutta, missä me voitaisiin pitääkin joku nyt kevättapahtuma. Sitten tässä, missä se on niin kuin loistava tässä tiedon analysoinnissa, eli kun on näitä vuosikatsauksia, mitkä voi olla aika raskaitakin niin kuin, saada niin kuin ymmärrystä niistä, niin kun tämä tekee sitten niistä infograafeja tai ajatus niitä karttoja, niin on paljon helpompi heti, niin kuin, kun pystyy silmäilemään sen tiedon, tai vaikka sitten niin kuin se video, niin, se on jotenkin helpompi sitten se tieto pureskella. Ja tuossa nyt ihan viime marraskuusta niin on tullut tähän niin kuin näitä uusia ominaisuuksia. Ja aikaisemmin tämä on ollut, niin kuin, että ei ole vaan toiminut englanniksi, mutta nyt on ihan loppuvuodesta tuli, että näitä videokatsauksia voi tehdä, eli voi pyytää, ne automaattisesti niistä dokumenteista tulee sitten selostetut videot. Ja sitten siinä on vielä visualisoinnista videossa niin kuin semmoinen visualisointi keskeisiin ideoihin. Ja sitten nämä interaktiiviset ajatuskartat, ne on kivoja, koska niistä kaavioista pääsee vielä aina niin kuin syvemmälle ja syvemmälle niin kuin siinä aineistossa eteenpäin. Eli siellä voi aina klikata niistä kartan solmukohtia ja syventää sitä tietoa. Ja sitten myöskin näkee aina sitten ne lähteiden väliset yhteydet. Ja infograafit, eli tekee ihan hyviä ammattimaisia infograafeja ja sitten näitä esityksiä. Ja sillä laillakin voi, että jos ei vaikka suoraan, kun tekee vaikka näitä PowerPointteja, niin tälle voi pyytää tekemään niin kuin tavallaan se diaesityksiä, vaikka et sä käyttäisi sitten sen kuvamaailmaa näitä. Mutta siinä saa hyvin ideoita, että miten tämän voisi esittää havainnollisesti tämän mun materiaalin, mun aineistoni, miten mä voisin tehdä siitä vaikka nyt sitten esityksen koulutusmateriaalia vaikka. Ja sitten siellä on tämä nyt uutena tämä Deep Research-toiminto, tämä on vaan nyt niin kuin näissä maksullisissa tilauksissa. Ja tällöin voi mennä sitten ihan tosikin syvälle siinä tiedon haussa, mutta aivan hyvin sillä, mikä siinä on se fast research, niin tällä taviskäytössä, niin toimii ihan hyvin ja riittää. Ja mistä mä tykkään, ne on sitten nämä podcast-tyylit. Ja siellä voi valita tosiaan, että siellä voi valita sinne niin kuin 2 tekoälytyyppiä, yleensä se on nainen ja mies, että ne voi väitellä, ne voi keskustella vaikka aiheen eri puolista ja argumentoida toisiaan vastaan. Ja mulla oli tuossa tammikuussa yksi viikonloppu, mulla oli 3 kerran podcast-työpaja. No mähän olin sen tehnyt jo ja mulla oli ne materiaalit kyllä, mutta mä sitten syötin tälle ja pyysin niin kuin arvioimaan, että mitä sanot niin kuin tästä mun 3 podcast-työpajan materiaaleista. Mä sain ihan, nyt mä olen anteeksi tuossa kritiikissä jo, niin mä sain tosi hyviä niin kuin palautetta siitä, eli että
kun mulla on seuraavia niitä työpajoja, niin miten mä pystyn niin kuin parantamaan sitä mun materiaalia. Niin, eli mä sain tosi hyviä vinkkejä siihen. Eli tämä kritiikki on musta kiva silloin, kun sä haluat niin kuin palautetta omista tekosistasi. No sitten tämä brief on ihan tämmöinen yksittäinen juontaja lyhyesti ja ytimettävästi kertoo sitten tärkeimmistä asioista. Ja itse kun mä tykkään sillä lailla, että mä tykkään paljon enemmän tosiaan niin kuin kuunnella, koska silloin sä voit tehdä mitä haluat, ajaa autolla, korva, kuulokkeet tai siinä nappikorvassa tai siinä, niin on paljon kivempi, kun ei ole sit sidottu mihinkään aikaa eikä paikkaa. Ja tämä interaktiivisuus, tämä on nyt sitten vielä tällä hetkellä, tämä toimii vain englanninkielisenä. Mutta tämäkin on tosi kiva, että kun siinä nyt ne kaksi AI-tyyppiä keskustelee siinä sun podcastissa, niin sä voit keskeyttää niille keskustelun ja sitten pyytääkin, että hei, huomioipas tämä asia tässä vielä ja antaa tarkentavia kysymyksiä lennosta. No nyt tämä on vielä niin kuin, että tämä on vain englanninkielisessä versiossa, mutta tämä on kaikki tullut aika vauhdilla sitten heti perään sitten suomenkieliseksi myös käytettäväksi. Ja nyt me voidaan sitten, seuraavana mulla onkin tämä demo, että me voidaan mennä ihan tänne katsomaan. Ja tämä on ihan tämmöisestä linkistä sinne pääsee ja sitten se Google-tili pitää vaan olla. Mutta muuten on tosi helppo päästä tähän mukaan. Mutta mennäänpä siihen, että mä lopetan nyt tämän jakamisen. Ja sitten lopetan tuon diaesityksen vähäksi aikaa ja otan tuolta Notebook LM esiin. Mä oon niin tosi paljon tämän kanssa touhunut, kun tää on niin, mulla on monta ikkunaa tuolla auki. Et just tuommoisena opiskelussa, niin semmoisessa mä huomaan, että tää on ihan korvaamaton apu. Nyt mä siirtän sitten nämä palikat tonne. Noin. No, nyt toi vielä näkyy. No niin, eli nyt kun mä olen klikkautunut tänne, niin tässä tämä näyttää nyt tältä, koska mulla on täällä ihan hirveästi jo. Mä oon tehnyt vaikka mitä kaiken näköisiä, mitä mä oon täällä tehnyt kokeiluja. Mutta nyt jos katsoo, niin täällä on tämmöisiä valmiita, suositeltuja muistikirjoja. Eli näitäkin voi katsoa ja ottaa vaikka näistä ideoita, että miten täällä on tehty. Ja sitten jos otetaan tuosta kaikki, niin täällä on vaikka mitä. Ja mä katsoin justiinsa äsken, että täällä oli myöskin tästä ChatGPT:stäkin taisi olla, miten joku oli tehnyt siitä tai tehnyt. En tiedä, mistä nämä tulee. Tässä on Notebook LM esittely. Tosin tämä on vuodelta 2023, eli tämä on jo vanha. Kun tämä on niin paljon muuttunut, niin tästä nyt ei ole hyötyä tätä katsoa. Sitten on nämä mun omat muistikirjat. Ja kun mä lähden nyt luomaan sitä uutta muistikirjaa, niin mä voin ottaa täältä luo uusi. Tai sitten ottaa tästä luo uusi. Mutta sitten tämmöinen kannattaa tästä ensin huomioida. Eli mennä tänne asetuksiin. Ja täällä on tällainen kuin tuotoskieli. Niin tämä kannattaa valita tänne suomi, koska silloin ne tulee sitten, ne kaikki aineistot tulee suomeksi. Ja se ei haittaa, vaikka sä oot laittanut tänne, niin kuin, että tämä on nyt suomi, ja tämä tekee nämä suomeksi, niin sä voit aina valita sitten, kun sä teet vaikka sitä vaikka sitä podcastia, niin sä voit valita sen kielen sille podcastille tai sille audiolle, vaikka ruotsi tai vaikka kroatia. Eli sillä laillakin tämä on niin kuin hyvä, että sä voit tehdä suomi ja kroatian version siitä lähdemateriaalista.
Mutta nyt jos lähdetään tästä luomaan nyt uutta muistikirjaa, mä avaan tästä nyt ihan tämän sivun. Ja tässä nyt näkyy ensin on tämä, eli mä tänne alkaisin sitten lataa näitä aineistoja. Ja tästä tuolta tietokoneelta ihan voi ladata tiedostoja sieltä. Mä voin ottaa verkosta tai sitten tosiaan tässäkin voi täältä Google Driveista. Täältä voi ottaa YouTube-videoita. Ja sitten tässä on se, että jos haluaa vielä niin kuin tehdä kopioitua tekstiä, niin tähän voi laittaa, kopipastata ja lisätä tekstin tähän. Ja otetaan nyt tänne vaikka nyt mä laitan tänne nyt yhden lähteen tässä, niin päästään vähän katsomaan. Mä oon ottanut tuolta noita Naisten Pankin aineistoja, mutta nyt mä oon näköjään tuolla ihan muissa lähteetiedoissa. Eli otetaan nyt vaikka toi Naisten Pankin vuosiraportti PDF. Ja silloin se lähtee tätä lataamaan. Ja mä otan myöskin sitten ton toisen aineiston vielä tuohon, koska mun tässä seuraava esimerkki on sellainen, missä haetaan kahdesta eri lähteestä tietoja. Eli tuolta mä otan lisää lähde. Ja mulla oli täällä nyt tämmöinen kuin Naisten Pankin 2024 tulot ja menot. Ja sinne se lähti nyt pyörittämään tätä. Ja tuossa kannattaa sitten, nyt se antaa ihan sen mukaan, kun mä oon ottanut tämän ensimmäisen raportin tänne lähteen, niin se laittaa tälle sen mukaan tämän nimen. Mutta tämä kannattaa nimetä, koska jotta ne löytää sitten jälkeenkin päin ne helposti, niin nämä kannattaa sitten nimetä sen mukaan. No, mitä se on? No, nyt mulla on tuossa kaksi lähdettä. Ja tännehän se heti sitten tekee niin kuin tällaista tiivistelmää tähän näin. Ja se antaa myöskin tällaisia ehdotuksia, että mistä mä voisin niin kuin näistä raporteista hakea syventävää tietoa. Mutta sitä ennen voidaan mennä katsomaan, että me voidaan vielä määrittää tämä työkirja täältä, antaa tässä asetuksissa, että jos me haluttaisiin, että taas vaikka nyt tämmöinen oppimisopas, tai sitten antaa ihan omat määritelmät, että miten mä haluan, että jos mä haluan vaikka nyt, että mä olen nyt se Naisten Pankin vapaaehtoinen, jos mä olisin nyt jelpparipostin vetäjä, mä olisin jelpparipostin tekijä, niin mä voisin antaa vaikka tänne, että minkälaisen tyylillä mä näitä haluan. Tai sitten mä voin, että tämä olisi tämmöinen oppimisopas. Eli silloin kun mä esimerkiksi itse käytän tätä oman oppimisen tueksi, niin silloin mä voisin ottaa tämän. Ja sitten voi vielä määritellä, että onko se lyhyt vai pitkä. Mutta otetaan nyt tämä oletus, tämä käy nyt kaikkeen. Ja jos me nyt katsotaan, mikä on jännä muuten, tämä aina tekee tämän kuvakkeen tänne automaattisesti, niin nyt kun me oltiin laittanut tämän demo Naisten Pankki, niin minkä takia siinä on kyllä tämmöinen nainen pitkätukkainen, mutta silloin tuossa näkyy ja kravatti kaulassa. Onkohan se kuin tämä pankki? Ne tykkää pankki on miestä. Mutta tänne tosiaan tulee nämä lähteet. Tänne annetaan niitä kehotteita. Ja sitten tämä oikea palkki, tämä studio, niin täältä voi sitten pyytää, että näistä lähteistä tehdään jotain tietynlaista visualisointia niihin. Ja kynän kuvasta pääsee sitten vielä tässä, niin kuin, niin voi ottaa niin kuin yksilöidä sitten sitä, että minkälaisena mä haluan tämän audioyhteenvedon tai tämän podcastin. Et jos mä haluan tämmöisen ihan yksityiskohtaisena, mä otan tämän, tai sitten ihan lyhyt briefi vaan. Ja
tämä oli se kritiikki tai arvostelu. Ja tämä oli, musta oli tosi kiva, että kun se antaa sitä niin kuin munkin niistä koulutusmateriaaleista, niin se antaa tosi kivasti tuota rakentavaa palautetta ja ihan hyviä parantamisehdotuksia. Ja sitten voi kaksi AI-heppua laittaa sitten vielä pohtiskelemaan ja keskustelemaan, koska silloin se on tietysti kiinnostavampi kuunnella, kun siinä on tavallaan niin kuin semmoinen debatti käynnissä. Ja taas voi määritellä, että jos on tämmöinen lyhyt tai sitten tota, oletus. Ja nyt tämä on nyt uusi tullut näköjään tänne tämmöinen lahjavarojen kautta talouden analyysi. Tämä nyt aina koko ajan näköjään toimii. En tiedä, miksi täällä on tämmöiset palkit täällä alhaalla. Mutta tähän voi vielä sitten kirjoittaa ja antaa ohjeita, että mihin halutaan, että ne tekoälyjuontajat keskittyy tässä jaksossa, podcast-jaksossa. Ja nyt mä voin antaa tähän että nämä ohjeet ja näin, ja tehdä se vaikka suomeksi, mutta sitten mä voin myöskin, täällä on ihan mielettömästi eri kieliä, eli mä voin myöskin niin kuin määrittää, että millä kielellä se podcasti, ne AI-tyypit, millä kielellä ne puhuu sen podcastin. Ja jos mä haluaisin nyt tehdä sen interaktiivisen podcastin, että mä pääsisin väliin antamaan ohjeita, kun ne kaksi ihmistä siinä niin kuin AI-ihmistä puhuu, niin silloin mun pitäisi täältä valita se kieleksi englanti. Ja se on kyllä jossain täällä. Täällä on niin hirveästi näitä. Mä tätä ihan sen verran kokeilin, että toimiiko se. Niin jos mä otan ton, niin silloin mä saan myöskin sen interaktiivisena. Otetaan tuossa nyt vaikka ihan kokeiluksi. Tai no, meillä täytyy olla ensin, mistä me halutaan podcast, ettei mennä asioiden edelle. Ja no videossa sitten, niin siinäkin on tällä, että sä pystyt niin pyytämään ihan tämmöisen lyhyen tai sitten tämmöisen selittävän, ja taas sä voit pyytää sille, että millä kielellä sä haluat. Ja täällä on sitten tämmöisiä visuaalisia tyylejä, mistä voi valita. Ja taas tänne voi antaa, että tämä on nyt näköjään ehdottaakin täällä, että esittelee vuoden 2024, ja no se menee niin nopeata tuolla, mutta se antaa tänne ihan tämmöisiä ehdotuksiakin tuolta. Ja ajatuskartat, niin tämä tekee sitten, sen alkaa heti tekemään, niin ei mennä siihen vielä, mutta sitten on nämä opettelukortit, mitkä on esimerkiksi siinä perehdytyksessä tosi hyvät. Ja täälläkin voi sitten taas antaa niin kuin ohjeita ja sitten vaikeustasoa ja sitten myöskin tuonne, että miten paljon niitä korttien määrää ja näitä voi vielä lisää pyytää vaikka kuinka kauhean paljon. Ja sitten kyselyt, nämäkin toimii hyvin perehdytyksessä ja myöskin sitten, jos sitten opiskelee, ja sama juttu täälläkin pystyy tekemään sitten helppoa, vaikeaa, keskitasoa. Ja kielten opiskelussahan näitä kuulemma kanssa käytetään paljon, kun tämä on myöskin tuolla koulumaailmassa niin semmoisena käytettynä työvälineenä, tämä notebook-lämmä. Infograafistakin pystyy taas tuosta kynänkuvasta, taas onko pysty neliövaaka ja kielen pystyy määrittelemään. Ja sitten tämä yksityiskohtainen, niin tämä on vielä beta-vaiheessa, että tähän tulee kyllä kirjoitusvirheitä aika paljon. Mutta voi pyytää tiiviin tai sitten vakion tuosta määritellä näistä. Nämä ihan kun näitä kokeilee, niin löytää omansa. Ja tämä on musta kiva tämä diaesitys. Ja taas voi lyhyt suomi. Ja tämänkin voi pyytää sitten, että nyt mä haluankin jollain muulla kielellä nämä mun dokumentit tai tämän mun esityksen. Ja tällä datalukutaulukolla taas sitten tähän pitää niin kuin antaa sitten vaan, että mitä halutaan, että niihin sarakkeissa, että esimerkiksi tämä nyt on antanut tärkeimmän tavan sarakkeissa otsikko, kirjoittaja, tärkein tulos. Mutta nämä vaan naputellaan ja kirjoitetaan tonne. No nyt jos lähdettäisiin ensimmäiseen, niin mulla on täällä, mä tähän otan ihan tästä, että laitan tänne tämmöisen kehotteen. Mulla on nyt 2 lähdettä tuosta valittuna.
Ja mä laitoin tähän nyt, että paljonko Naisten Pankki keräsi varoja vuonna 2024 ja mitkä olivat tärkeimmät tulonlähteet. Ja sitten mä pyydän tässä, että tee ytimekäs tiivistelmä vapaaehtoisten uutiskirjeeseen. Ja sitten mä pistän tuosta noin. Ja se alkaa aika nopeasti tästä kyllä niin kuin tekemään ja raksuttamaan tätä. Ja kun ajatellaan, että nämäkin on sitten tämmöisiä monisivuisia PDF-jä, niin täältä tulee, ja tässä niin kuin huomaatte, niin täällä on aina sitten tämä pieni numero, josta mä pystyn katsomaan ja tarkistamaan, että mihin tämä perustuu, tämä, mistä tämä nyt on antaa nämä tiedot. Ja nyt kun nämä mä oon ottanut tuolta Naisten Pankin verkkosivulta, niin nämä on sitten ihan totta. Eli tämä ei ole mistään niin kuin sieltä internetin syövereistä haettu, vaan mä oon antanut ja määrittänyt, että näistä lähteistä haetaan tiedot. Ja nyt se on tähän nyt sitten tehnyt ja mä voisin nyt pyytää esimerkiksi sitten vielä, että no tuossa vaikka katsotaan mitä tähän tulisi vaikka nyt, että kerro lisää Meuren tarinasta ja kiertotaloushankkeesta, niin mä tuosta klikkaan ja katson, mitä se alkaa siitä kertomaan. No niin, sieltä se laitto, tuli teksti vaikka kuinka. Ja nyt mä teen niin, että kun mä en niin kuin tässä muodossa näin, mä haluan tämän niin kuin vaikka blogin tehdä tästä kertomuksesta, niin mä teen niin, että mä tallennan tämän muistiinpanon. Eli nyt tämän kaikki teen tästä muistiinpanon, mitä tämä tähän kirjoitti. Ja sitten menen tänne 3 pisteeseen ja teen tästä, muunnan tämän muistiinpanon lähteeksi, jolloin se tuli tänne lähdeluetteloon. Ja nyt mä valitsen niin nämä muuta pois, otan ruksit noista muista pois ja otan vaan nyt tämän jätteistä uuteen alkuun. No tässä nyt huomaa, että se kirjoittaa nyt tuossa nyt uuteen alkuun isot alkukirjaimet, että ei tämä nyt ihan aina kaikessa. Mutta nyt mä otan niin kuin tämän valitsen ja mä menen tänne raportteihin ja mä pyydän, että se tekee mulle bloggipostauksen. Ja tänne sitten mä pystyn myöskin antaa taas ohjeita, että mitä mä haluan, ja mä voin taas valita sen kielen. Mutta nyt mä otan ihan vaan tuosta noin, ja sitten katsotaan, mitä se alkaa sieltä tekemään. Sitten otetaan tuolta, mä lataan nyt tänne seuraavaksi vielä yhden lähteen. Eli tuolla oli tuommoinen kuin Naisten Pankin opas uusille. Ja tuon sen sitten tänne lähteeksi. Ja mulla on nyt täällä sitten tämmöisenä esimerkkinä, mitä mä ajattelin, että tässä voisi. Ja tämä on sillä tosiaan kiva, kun nyt näissä mä oon käyttänyt vain 2 lähdettä vaikka, että mä voin hakea useista lähteistä sitä tietoa ja sitten yhdistellä ja tiivistää sitten vaikka nyt siihen videoksi siitä, että ei mun tarvi vaan tehdä vuosiraportista, vaan mä voin ottaa sitten tulot, menot, vuosiraporttia, vaikka opas, mitkä nyt on relevantteja siihen, mistä mä haluan tehdä näitä tiivistelmiä. Mutta nyt mulla on toi opas tuolla ja nyt kun mä haluan olla tämmöisenä perehdyttäjänä, niin mä valitsen niin, ettei se nyt käytä näitä kaikkia lähteitä. Eli mä nyt valitsen, että mulla on vaan tämä opas tuossa nyt aktivoituna. Ja tänne kopipastaan tuolta mun Wordistäni tämmöisen kehotteen nyt, että olen aloittamassa uutena vapaaehtoisena. Mitkä ovat 3 tärkeintä asiaa, jotka minun tulisi tietää jaksamisesta ja vapaaehtoisen roolista oppaan mukaan. Ja sitten tämä alkaa tosi äkkiä taas sitten naputtelemaan sitä.
Ja tänne tuli nyt 3. Täällä on kolme, 3 osaa. Ja me voitaisiin tästä nyt pyytää, että miltä täällä on myöskin tämä tiivistyksi täällä näin, mutta pyydetään vaikka tästä nyt, että tämä tekee infograafin, niin mä taas nämä tallennan muistiinpanoksi. Ja sitten muunnan tämän lähteeksi. Ja otan noin pois. Eli nyt mä otan vain tämän lähteen tuosta noin ja sitten mä pyydän täältä, että se tekee ihan vakioinfograafin. Ja sitten se alkaa täällä pyörittämään sitä. Sitten tuosta oppaasta voitaisiin ottaa täältä se opas vielä. Noin. Ja nyt mä pyydänkin siitä sitten tekemään näitä opettelukortteja, koska nyt mä haluan perehtyä tähän Naisten Pankin toimintaan. Ja olkoon nyt vaikka toi vakio, ja tähän mä pystyn taas antamaan sitten niitä lisäohjeita, että minkälaisena mä haluan, että ne tulee, ne oppikirjat tai ne opiskelukortit. Mutta tehdään ihan tuosta nyt noin vaan, ja tehdään samalla myös tämmöinen visa tähän pyörittämään tätä. Ja täällä nyt on blogipostaus on valmis. Katsotaan, minkälaista sieltä tulee. No, nyt. Tässä mä pystyn sitten tosiaan sen kopioimaan sitten missä mä nyt haluan sen näkyviin. No, mä yritin, että mä olisin saanut tämän isommalle, mutta ei tuosta onnistunut. Mutta täällä se on tehnyt tämän. Ja ihan täältä tekee näitä. Ja näitähän sitten pystyy itse muokkaamaan, mutta saa kuitenkin, että jos sit sitä tyhjän paperin kammoa, niin täältä saa niin kuin nämä rungot kivasti. Ja tuolla on vielä, tässä oli vain lisää asetuksia, mutta tällä lailla. Ja tehdään sitten vielä vaikka tuosta vuosiraportista podcast. Eli nyt mä otan tuosta, tästä mä pääsen muuten aina tuonne studioon ja tuostahan mä saan myös suljettua. Mutta takaisin tähän, mistä mä voin näitä määritellä. Ja tehdään nyt sitten toi vuosiraportti. Eli toi. Ja nyt mä menen tähän ja pyydän, että se tekee lyhyen väittelyn. Ja sitten laitetaan tuonne, että luo. Että tässä on niin ihan tosi paljon kaikkia mahdollisuuksia. Katsotaan nyt, täällä on sitten infograafi valmiina. Se oli tämmöisen tehnyt. Ja näihin saa sitten tosiaan, kun antaa niitä ohjeita, niin pystyy sitten vaikuttamaan, että minkälaisena. Mutta tämä niin kuin hyvin niin kuin visualisoi tämän ja tämähän on hyvä tähän itsellesi vetoparvia. Ihan käyttökelpoisia ohjeita. Ja nyt meillä olisi tuolla nuo johtamisen muistikortit. Eli täällä se antaa ensin niin kuin tässä kysymyksen. Ja nyt voisin katsoa täältä suoraan tämän vastauksen. Ja
Mä katson tuosta nytten. Ja nyt se kertoo, mutta mä voin vielä pyytää sitten, selitä lisää. Ja se antaa täältä vielä sitten vielä yksityiskohtaisemmat ohjeet tähän, tai niin kuin selittää, että mistä tässä on kyse. Ja täältä mä vaan sitten aina menen seuraaviin kortteihin. No sitten se visa. Eli tässä mun pitäisi nyt tietää sitten, eli mä menen tähän johtamisen tietovisaan. Ja täällä se on antanut nyt, miten vapaaehtoisverkoston johtaminen eroaa oppaan mukaan perinteisestä esimiesajattelusta. Ja se antaa täällä eri vaihtoehtoja. Ja sitten mä voin vielä täältä vähän katsoa tuota vihjettä, kun en ole ihan varma, niin se vielä täällä, että miten nyt tämä motivoidaan. Ja nyt, jos me otetaan täältä ihan tämmöinen, mikä ei varmasti ole vain oikein, mutta otetaan tästä, että johtaminen on ulkoistettu kokonaan palkatulle henkilöstölle, niin ei aivan. Täältä tuli punaisella. Mutta se antaa myöskin tänne sitten, että mikä se olisi ollut se oikea vastaus. Mä laitan ton dia-esityksen vielä tuonne pyörimään, eli mä otan nyt otetaan vaikka noissa tulot ja menot, niin dia-esitys, niin katsotaan mitä sieltä tulee. Ja mä otan ihan tuommoisen lyhyen, niin se ei kestä niin kauan aikaa pyörittää. Ja otetaan nyt myöskin tähän sitten toi englanninkielinen. No, nämä oli nyt nämä lähteet, mitä mä oon tänne antanut, mutta tämä nyt täällä kestää, kun tämä taas tää jonkun verran. Mutta tässä on siinä mielessä, että tässä voi mennä puuhastelemaan sitten jotain muita ja jättää tämän tekemään näitä tuotoksia tänne ja tulla sitten myöhemmin katsomaan niitä. Ja nämähän voi aina sitten myöskin ladata sitten, sitten itselleen käyttöön. Mutta otetaan nyt tämmöinen, mä otan tällaisen, että mä pyydän täältä nyt verkosta. Ja mä nyt laitan, että luettele suomalaisia vapaaehtoisia. Varmaan keskittyvät vähän nyt on naisiin. Tämmöisenä esimerkkinä vaan. Eli tuosta nyt laitettaisiin. Ja nyt se alkaa etsiä sieltä verkkosivusta. Nyt se on siellä internetin syövereistä ja hakee kaikkea mahdollista tietoa. Ja tietysti aina paremmanhan sä saat sitten ne aineistot, kun sä teet sen huolella sitten sen ton kehotteen, että mitä sä haluat. Ja täällä mä voin ensin niin kuin ihan katsoa, että mitäs kaikkea lähteitä se on mulle tänne antanut. Ja tämä on antanut nyt sitten ihan, tässä mä voin katsoa, että mitäs täällä nyt on. Ja sitten jos täällä nyt tähän ei näköjään tullut yhtään, mutta täällä voi olla sitten, että tulee punaisella merkki, että sitä lähdettä ei löydy, niin sitten vaan klikkaa siitä ja laittaa siihen, että poista tämä lähde. Mutta tämä voi nyt valita, että mitä lähteitä mä haluan, että mä otan tästä. Ja nyt mä otan noin vaikka pois ja mä nyt ihan tuosta randomina
Mitenkäs tässä muuten ei ole naisten pankki? On, tuossa. Otetaan toi naisten pankki. Sitten mä otan vaikka naisten valmiusliiton tuolta ja otetaan vaikka toi NNKY. Ja mähän voisin hakea, niin kuin kaikki nämä tuoda, mutta mä nyt vaikka valitsin vaan, että mä tuon noin lähteet tänne. Ja sitten nyt se on tuonut ne. Ja jos mä nyt, mä paan nämä naisten pankin, nämä mun tuomat lähteet vaikka täältä nyt pois. Ja käytän vaikka vaan nyt näitä, mitä mä tuon tuolta internetistä. Ja laitan vaikka, että miten nämä järjestöt eroavat toisistaan. Ja laitetaan ihan randomina näin. Ja nyt se käyttää niin näitä nyt täällä niin kuin lähteenä. Ja tännehän se näitä tekee. Ja tästä niin kuin nyt huomaatte, niin täällä on aina sitten tämä, eli mihin tämä lähde viittaa. Eli mä pystyn aina niin kuin tarkistamaan, että onko se lähde, onko se niin kuin ok. Ja käytänkö mä sitä. Eli aina pääsen niin kuin sen lähteen jäljille. No mitähän tästä nyt olisi varmasti ihan hyvä niin kuin tästä tiedosta kokeilla tuota datataulukkoa, mutta mun pitäisi nyt tietysti olla niin kuin määritelty, että mitä niissä sarakkeissa on, mutta otetaan ihan vaan tuosta, tai tehdään tästä T-vertailu. Ja katsotaan, mitä sieltä sitten toimii. Se alkoi luomaan näitä. Ja tässä on nyt PowerPointit. Eli tämä nyt teki niin kuin näistä talous, niin tämmöiset visuaalisen diaesityksen. No täällä on nyt sitten jo toi yksi This is the brief on Nystan Pankki's 2024 financials. So we're looking at the financials for Nystan Pankki, that's Women's Bank, and how their fundraising and spending shook out in 2024, especially after a completely record-breaking year. All right, first takeaway, let's talk revenue. In 2024, income was about 1.4 million euros. Tämä muuten nyt munhan pitää niin kuin äänellä tänne sanoa, ja kun mä oon tietokoneella, niin mulla ei ole tässä nyt sitä. Tämä kannattaa tehdä sitten tähän mobiililla, koska sä saat silloin sen mikrofonin kuvakkeen tähän ja sä pystyt sitten sanomaan sille, että odota, kerro tätä ja näin. Mutta niin kuin tuossa nyt näitte, niin täältä ihan tuossa se alkoi sujuvasti puhumaan sitten englanniksi. Ja täällä on nyt, oliko tämä nyt, tämä oli sama. Kuunnellaan tästä sitten. Tervetuloa The Debaten pariin. Tarkastelemme tänään Naisten Pankin vuoden 2024 vuosikertomusta ja sen tuloksia naisten aseman parantamiseksi. Ja meidän keskustelun ytimessä on oikeastaan aika perustavanlaatuinen kysymys. Onko Naisten Pankin malli, joka siis keskittyy yksilöiden ammatilliseen koulutukseen ja yrittäjyyteen, se tehokkain tapa saada aikaan pysyvää, laajaa muutosta? Itse katson, että raportin konkreettiset luvut ja yksilötarinat todistavat mallin voiman luoda muutosta nimenomaan alhaalta ylöspäin.
Joo, ja minä taas esitän, että vaikka se yksilöiden tukeminen on totta kai elintärkeää, niin raportin painotus näihin mikrotason toimiin jättää vähän varjoonsa sen kysymyksen, että pureudutaanko lainkaan niihin laajoihin yhteiskunnallisiin rakenteisiin. Eli tuolla viisiin. Ja katsotaan sitten vielä, että minkälaista se teki siitä vertailusta. No tänne se tuli tämmöinen niin kuin taulukkomuotoon. Eli tässä on niin kuin järjestöt lueteltu, toiminnan ja näähän saa sitten, kun sinne antaa nämä tiedot, että mitä haluaa niin kuin, että näissä on, niin sitten saa niin kuin oikeat vastaukset. Ja tuolla on niin kuin hyvä, että tuolla on sitten tosiaan aina sitten toi viittaus tuohon lähteeseen. Ja mennään nyt vielä, kun tuo video kestää niin kauan aikaa, niin me voidaan mennä tähän, kun mä oon tehnyt tänne näitä vähän harjoitellut, niin katsotaan tästä vaikka nyt vähän videota vielä. Okei. Tänään me puhutaan työkalusta, joka tekee jotain aika mullistavaa. Se ei vain järjestä sun muistiinpanoja, vaan se antaa niille äänen. Ihan oikeasti. Kuvittele. Vähän tuosta eteenpäin. Tämä, mutta mä kuuntelin tämän, niin tämä on tosi hyvä. Mä laitan tämänkin teille, koska tässä nyt se on niin kuin kerrottu, että mikä tämä notebook-LM on. Sä tiedät, että se tieto on siellä jossain, mutta sitä ei vaan löydy. Mutta mietipä tätä. Entä jos sä voisitkin ihan oikeasti keskustella niiden sun omien asiakirjoiden kanssa, sen sijaan, että vaan kahlaat niitä läpi? Jos voisit vaan kysyä kysymyksen ja saada vastauksen heti suoraan niistä sun omista materiaaleista. No, just tähän ideaan perustuu työkalu nimeltä Notebook LM. Ja tämä ei ole mikään tavallinen muistiinpanosofta. Ei todellakaan. Se on suunniteltu toimimaan sun henkilökohtaisena, älykkäänä muistina, semmosena, joka oikeasti ymmärtää, mitä sun materiaaleissa lukee. Eli mikä tämä Notebook LM sitten on? No, ajattele sitä sun henkilökohtaisena tutkimusavustajana. Mutta tässä tulee se iso juttu, se mikä erottaa sen muista tekoälyistä. Se ei etsi tietoa koko internetistä, ei ollenkaan. Se keskittyy vain ja ainoastaan niihin materiaaleihin, jotka sä itse sille annat. Ja homma toimii tosi simppelisti. Eli tuossa on se, tästä saa niin kuin helposti omaksuttavana tämän, että mikä tässä on niin kuin kyse tässä Notebook-LM:ssä. Eli tässä olisi niin kuin näitä ja nyt me oikeastaan nämä kaikki käytykin läpi.